Eli tehdä akuankakoodia. Ennen selvityksen miten systeemi toimii, mutta sitä ennen tiedot akuankoodaus voi olla hankalaa. Suosittelen sitä 12-vuotiaalle ja ylöspäin. Jos kuitenkin osaat mielestäsi sitä, niin mikä siinä sitten tiedoksi vain, että akuudaus on oma keksimäni kudikieli. Okei, tässä perusteet ja ohjeet. Missä akuudausta voidaan tehdä vaikka pelin tekemisen, robotin ohjelmoimiseen tai vaikkapa hankalin ja keskuspankin tietokoneen hakkeroimiseen. Kaikina oli kieltävä iskelma oikeata resiskelmaa ohjelmoimiseen. Sama vielä yleisön pyynnöstä rautalangasta vedettynä. Osaatte varmaan antaa käskyjä robotille. Ai että se olisi vaikeaa, no hei, minä näytän esimerkin. Hei akurobotti, tulepas tänne ja sano moi, tuollainen käsky aika helppo. Kerron nyt esimerkkikoodeja, joissa on tärkeitä akuudaukseen liittyviä oppeja. Tässä saan akurobotin kävelemään ikuisesti kehään ja sanomaan loputtomasti olen aku. Oot yhteys akurobottiin, akurobotti sano loputtomasti. Olen akurobotti, kulkuympyrä loputon. Tässä kodissa opetellaan ostistyössä sanojen ei taivutus. Eli tässä topikissa olisi tarkoitus koodalla. Eli tehdä akuankakoodia. Akuankakoodia. Tiedoksi vain, että akuudaus on oma keksimäni kudikieli. Seuraava koodi, körpeli naapama, suuri seikkailta, suuri sankarina, viholliset ei koko. Kylkis, megas, pääpos, kestävyys. Käynnis tässä koodissa. Luotiin yksinkertainen peli, jossa oli yksi taso, ei vihollisia, mutta päävastus kyllä löytyy ja jonka kestävyys oli jännis. Tässä näytettiin esimerkit Sarpelista, Navepelistä ja koko niiden niin monesta mega tästä. Että akuudaus on oma keksimäni kudikieli. Kaikita oikeata. Seuraava koodin Hankalis-pankki. Keskustietokone, vaikka pankkitili numerot sen. Tänne tässä koodissa hakkeroitiin Hankalis-pankin keskustietokone ja otetin sieltä kaikkien pankkitili numerot. Tässä oli esimerkkejä HKK ja Send koodipätkistä. Viimeinen koodi, Poker, Hankalis-pankki. Keskustietokone vaikka pankkitilinumerot sen. Tänne tässä koodissa hakkeroitiin Hankalis-pankin keskustietokone ja otettiin sieltä kaikkien pankkitilinumerot. Tässä oli esimerkkejä OK ja sen koodin pätkistä. Esimerkkikoodi yhteys vaaka blue putsaskoodit ja sen virus Vara-aste max lisäys. Tämä tulee silloin kun luodaan peliä. Getmaa, hiekka maasto ilma, hiekka myrsky peitossa.